Joku teistä ehkä tietääkin, että mä oon opettaja. Se tarkoittaa sitä, että mua seuraa oppilaat, mutta myös opettajat. Ja se tekee tästä videosta hauskaa. Mä nimittäin pyysin mun seuraajia kirjoittaa mulle viestillä parhaimpia Wilma-merkintöjä, joita ne on joko itse saanut oppilaana tai mitä ne on joutunut lähettää opettajana. Anteeksi, mitä? Tähän videolle mä oon valinnut mun omasta mielestä 12 parasta. Lisäksi mun on tarkoitus arvioida tähän videoasteikolla 1–5, että miten hauskoja tai pahoja nämä merkinnät on. Alkoi ällöttää niin paljon, että laitetaan 1 tähti lisää ja 4/5. Okei, nyt aloitetaan. Opetin 24 pojan liikuntapainotusluokkaa. Nuoret 8-luokkalaiset miehet olivat aina nälkäisiä ja oltiin sovittu, että matikan tunnilla saa syödä eväitä, kunhan opiskelu myös sujuu. Hei, toihan kuulostaa järkevältä. Saat syödä eväitä sillä ehdolla, että opiskelu sujuu. Ei mitään ongelmaa. Ainut vaan, että tästä tulee yksi pieni mutta. 1 tunnilla sitten aloin ihmetellä, miksi pojat parveilevat takarivissä. Siellä pari kaveria olivat tuoneet tunnille voileipägrillin. Lätkäkassista kaivoivat leipä- ja voipaketin, kinkut, juustot, yms ja kääntelivät leipiä viivottimilla. Oli pokassa pitelemistä, kun kirjoittelin koteihin Wilma-viestiä. Tää on ihan huikee. Ensinnäkin ihan loistavaa kekseliäisyyttä noilta pojilta. Ei ole erikseen kielletty grilliä, joten miksi sä et vois tuoda mukaan voileipägrilliä kouluun? Lisäksi mä tykkään siitä, että nämä herrat on tehnyt tän aika rauhassa. Opettaja ei ole tajunnut, että mitään ihmeellistä tapahtuu. Se ei ole tajunnut alkuun, että siellä on oikeasti leipägrilli. Täytyy antaa vielä erityismaininta tälle opettajalle sen takia, että se on mun mielestä suhtautunut tähän just semmosella huumorilla kuin täytyykin. Niin kuin se itse kirjoittaa, että oli pokassa pitelemistä. Kaikessa hauskuudessa mun mielestä on ehdottomasti 5/5. Okei, mennään eteenpäin. Mun seuraaja on saanut tämmöisen Wilma-merkinnän. Tuli pyörällä luokkaan ja nukkui tunnin. Tästä puhuttiin tunnin loppu. Häh? Sä oot tullut pyörällä luokkaa, sä oot nukkunut tunnin ja sit siitä on kuitenkin puhuttu tunnin loppu. Onko sun opettaja puhunut sulle, kun sä oot nukkunut? Kuulostaa siltä, että jos on puhunut, niin ei ole ainakaan varmaan mennyt viesti perille sitten. Mut hei, miksi joku tulisi pyörällä luokkaan? Eihän siinä ole mitään järkeä. Eikö se nyt ole sullekin paljon vaikeampi ajaa jotain käytävää pitkin pyörällä luokkaan, kun että sä jätät vaan sen pyörän sinne ulkopuolelle, siis koulun ulkopuolelle, siis niin kuin ei koulualueen, vaan koulurakennuksen ulkopuolelle, ja sit sä kävelet luokkaan. Se on aika paljon yksinkertaisempaa. Tiedättekö, kyllä nyt kouluissa on monesti jotain rappusia, kapeita käytäviä. Ethän sä nyt aja pyörällä, siinä voi sattua jotain. Kyllähän tää on ihan hauska Wilma-merkintä, mutta toisaalta tää on tullut myös ihan aiheesta. No joo, tälle tulee 3 tähteä ja jatkossa suosittelen jättämään pyörän sinne koulurakennuksen ulkopuolelle. Kommentoikaa ehdottomasti itsekin tähän videoon teidän hauskimmat tai pahimmat tai hulluimmat Wilma-merkinnät. Ja lisäksi, kun te katsotte tämän videon loppuun, niin kattokaa, että löytyykö täältä jotain semmosia merkintöjä, mitä te olette joskus saanut. Mutta mä väitän, että ihan hirveän montaa näistä merkinnöistä ei kyllä kellään teistä ole. Esimerkiksi tämä seuraava. Tämä on tämmönen, että miten tämä on edes niinku mahdollista tai että niinku, miksi joku tekee näin. Tämä on niinku jopa oudompaa kuin se, että ajaa pyörällä luokkaa. Ajoi kaverin säärikarvoja äidinkielen tunnilla. Mitä? Miksi? Eikö toi nyt ole vähän niinku ällöttävää? Ne kaikki säärikarvat menee sinne lattialle. Brother, Ja siis näyttäähän toi jo niinku aika oudolta, että joku sun kaveri vaan nostaa tunnilla jalan pulpetille, satat niinku höylän esiin ja alat siinä ajelee niitä säärikarvoja. Ei. Ehkä tässä on semmonen tilanne, että on ollut, tiettäkö, joku kevään ensimmäinen hamekeli. Sitten se henkilö on tullut niinku kouluun hame päällä ja tajunnut vasta siihen ekalla tunnilla, että ei hemmetti, että mä en oo ajanut mun säärikarvoja sitten viime lokakuun. Ja tähän väliin huomio. Kaikilla saa olla ihan just semmoset säärikarvat, kun haluaa. Siinä ei ole mitään pahaa. Mä vaan arvelen, että tässä on käynyt näin. Joku voi kokea, että haluaa pitää ne säärikarvat hameen kanssa silleen maltillisina. Mutta joka tapauksessa sitten on käynyt niin, että on päätetty pyytää kaveri apuun. On vedetty puhtaasti vaan siinä äikän tunnilla ne säärikarvat pois ennen ekaa välituntia. Se täytyy sanoa, että tää on aika harvinainen ensinnäkin ja oli tää aika hauskakin. Kaikessa hölmöydessä tää ansaitsee 4/5 tähteä. Hyödynsi suomen kielen tunnin noin 1 000 euron volttilauksen tekemiseen. Anteeksi, mitä? Nyt jo voin sanoa, että hauskuudesta tähtiä tulee niinku 1 ja järkytyksestä tulee 6/5. Siis kenen kortilla tommonen tilaus on tehty? Toivottavasti siinä kortilla ei ole ollut noin paljon rahaa ja se tilaus ei ole mennyt läpi, mutta mitä ihmettä. Kouluruoka siihen nähen, että Suomessa saadaan ilmainen kouluruoka on erittäin hyvää. Toiseksi vaikka se olisi sun mielestä miten pahaa ikinä, niin sulla ei voi olla niin kova nälkä, että sun täytyy tilata tonnilla.
tonnilla. Tää on niin järjetön juttu, että 2/5. Okei, nyt mennään niin sanotusti kakkosluokan juttuihin. Ei siis kakkosluokan, vaan niinku, no kuunnelkaa tää. Työnsi sormensa täytetyn jäniksen takapuoleen kielloista huolimatta. Mä voin niin kuvitella, miten kiusallista sillä opettajalla on ollut, jos ne on ollut jossain, tiettykö, luonnontieteellisessä museossa. Ja sitten siellä on se yksi kaveri koko ajan sormensa kanssa menossa sinne jäniksen luokse. Sitten sä joudut opettajana huutaa sieltä toiselta puolelta museoa, että nyt, Jyri, se sormi pois sieltä jäniksen. Siis tos käy kyllä sitä opettajaa sääliksi. Kielloista huolimatta. Se on uhmannut sitä opettajaa. Se on mennyt kerta toisensa jälkeen. Okei, mä en tiedä, onko tämä ollut museossa, mutta mä en keksi, että missä muualla nyt olisi ollut täytetty jänis. Sovitaan, että oli museo. Tekee tästä hauskemman. 4/5. Nyt on ollut jotain vakavaa. Kuunnelkaas tää. Ykkösluokkalaisella luvattoman aineen hallussapito. Kuulostaa aika pahalta. Onko se vienyt kouluun niinku isän oluen vai jotain muuta, vielä ehkä pahempaa? No ei oo, tässä on selitys. Tää luvaton aine, joka on ollut tän ykkösluokkalaisen hallussa, on huulirasva. Siis miten dramaattisesti voi kirjoittaa Wilma-merkinnän, jos kyseessä on huulirasva? Okei, olkoot sitten niin, että se huulirasva on siellä koulussa jostain syystä luvaton aine, joka on mun mielestä ensinnäkin erittäin omituista. Toisekseen, miksi se pitää kirjoittaa näin dramaattisesti luvattoman aineen hallussapito? Merkintänä aika hauska sen takia, että on niin jotenkin hölmö merkintä. Tää saa multa 3/5. Mä en tiedä, että voiko tämä oikeasti pitää paikkansa, koska tänne ei ainakaan pitäisi olla ikimaailmassa mahdollista. Oppilas yski ja nieleskeli kokeen aikana. Koe hylätty plus kasvatuskeskustelu. Siis mä en voi käsittää, että miksi joku hylkäisi kokeen ja antaisi kasvatuskeskusteluun ton takia. Siis puolet mun luokasta, kun niitä jännittää, niin ne on sille Aatelkaa, jos mä olisin vaan siellä sille hylätty, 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 hylätty. Ja kaikki tulee tunnin jälkeen keskustelemaan mun kanssa, että mitä tämmönen käytös on kokeessa. Te ette voi häiritä muita nieleskelemällä ja yskimällä. Jos tää on oikeasti mennyt näin, niin kuin tässä annetaan ymmärtää, niin kaikessa järkyttävyydessään 5/5. Nyt tulee tämmönen klassikko. Pissasi koulun pihalle kaivamaansa kuoppaan. Jännä sinänsä, kun ei ollut edes koulussa. Monesti kuulee, että lapset on silleen, että mä en tykkää käydä koulussa vessassa, mutta kyllä mä enemmän ihmettelen sitä, jos on kuitenkin ihan ok pissata koulun pihalla johonkin kuoppaan. Tässä on nyt käynyt sitten semmoinen inhimillinen virhe, että tämä on mennyt väärälle henkilölle. Semmoista nyt sattuu tietysti, ei siinä mitään. Itse merkintä on vähän omituinen kyllä, että jos pitäisi arvata, niin tässä nyt ei ehkä puhuta mistään yläkouluikäisestä enää, että ehkä mennään tonne aika pikkusia oppilaisia, että joku sit keksii tehdä tuommoista 2/5. Tässä tilanteessa ehkä laittaisin sitten opettajalle viestiä, että hei anteeksi, että meidän lapsi ei ollut tänään koulussa, että nyt on ehkä väärälle henkilölle mennyt tää. Joo, vessa-aiheet on kova juttu ja jatketaan vessa-aiheella. Piti ilmoittaa huoltajille, että heidän 11-vuotias lapsensa oli päättänyt pestä käteensä vessan pöntössä. Toivottavasti se vessanpönttö oli kuitenkin vedetty siinä vaiheessa. No niin, sitten ruokailuun ja käsien pesulle. 11-vuotias on jo kuitenkin silleen suht vanha lapsi, että kyllä 11-vuotiaan pitäisi ymmärtää, että sä et voi pestä käsiä vessanpöntössä, mutta joo, mä voin kuvitella, että on ollut varmaan aika kova nälkä, että se on kattunut, että tossa on vähän jonoa nyt tossa käsienpesupaikalla, niin mäpä keksin nyt jotain ja mä menen tuolta vessaan noin ja sinne vaan kädet pönttöön, kädet puhtaaksi ja sitten ruokajonoa heti ensimmäiseksi. Siinä on kiva sitten se kaveri, kun menee siellä linjastolla ekana ja kädet on käynyt vessanpöntössä ja se ottaa niillä ottimilla ruokaa, niin siinä on kiva sitten tulla sen seuraava ja ottaa niillä samoilla ottimilla sitten itselleen. Mä jonkun verran annan aina mun oppilaille jotain ylävitosia ja tälleen, niin mä toivon, että nyt jos joku mun oppilas näkee tämän videon, niin please lupaa mulle, että sä et ikinä pese sun käsiä vessanpöntössä. Siihen loppuu meidän ylävitoset saman tien. Tästä ällöttävyydestä tulee 1 tähti lisää. Mä olisin muuten antanut 3/5, mutta alkoi ällöttää niin paljon, että laitetaan 1 tähti lisää ja 4/5. No joo, sitten on taas tullut tämmönen inhimillinen virhe. Poika sai aktiivisuusmerkinnän tunnilta. Tosin oli sairaana kotona. Mutta tässä on nyt se ero, että jos se aiempi tämmöinen samanlainen virheellinen Wilma-merkintä oli semmoinen, että siitä kannattaa ilmoittaa opettajalle, että tämä ei ole nyt meidän lapsi, että se oli kotona. Niin tämä toisaalta on semmoinen merkintä, että kannattaa olla ihan vaan
Antaa sen olla siellä sen aktiivisuusmerkinnä. Ope katsoo joskus myöhemmin vuoden aikana sit vähän sieltä Wilmasta, että joo, se on ollut aktiivinen tossa ja tossa ja tossa, niin ei tommoista kannata kertoa kellekään. Ainut harmi tässä on tietysti se oppilas, kuka olisi oikeasti ansainnut sen merkinnän ja se ei nyt saanut sitä, mutta hei, semmoista tapahtuu. Henkilökohtaisesti suosittelen, että jos näin käy, niin ihan vaan tämä merkintä on solid 3/5. Sitten päästään viimeisen merkinnän pariin. Tää on aika hirvittävä. Hirvittävyytensä takia mä kerron jo nyt, että mä annan tälle 5/5. Tää on asia, mitä ei saisi koskaan tapahtua. Tässä tämä opettaja on toiminut mun mielestä ihan super väärin ja mä toivon, että kukaan ei joudu tämmöisen kohtelun kohteeksi. Kuunnelkaapa tää. Lapsemme, joka oli kipeänä kotona, sai Wilmaan merkinnän sijaisen nimittelystä rumilla sanoilla. Kun ilmoitin, että lapsemme ei ollut silloin koulussa, sanoi opettaja, että sijainen ei muistanut oppilaan nimeä, joten poissa ollut ope oletti itse, että kyseessä oli lapsemme. Sä et voi opettajana olettaa, että joku on tehnyt väärin, jos sulla ei ole oikeasti mitään hajua, että se on se. Siis tossa mun mielestä vaan näkyy, että tolla opettajalla on oikeasti hampaan kolossa jotain tätä lasta vastaan, joka ei ole oikein. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin se, että se on ollut Kalle. Mä oon pahoillani Kallen puolesta. Toivottavasti opettaja pyysi anteeksi, että on olettanut tommosta. Mahtavaa, että katsoit tänne asti. Muista tosiaan kommentoida tähän videoon sun omat parhaimmat tai pahimmat Wilma-merkinnät tai viestit. Jos sä haluat, niin myös sä voit arvioida, että miten hauska tää video oli tonne kommentteihin. Mut sori, se asteikko ei sit oo 1/5, vaan sä saat valita, että joko 4 tai 5/5.